Hei, tänään teemme tasapainotreenin. Hyvä tasapaino lisää liikkumisen sujuvuutta ja turvallisuutta. Vaikka tasapaino olisikin hyvä, tasapainoa kannattaa ylläpitää ja kehittää säännöllisesti osana arjen toimintoja. Esimerkiksi luonnossa kävely ja tanssiminen harjoittavat tasapainoa. Säännöllinen tasapainoharjoittelu voi ehkäistä esimerkiksi kaatumisia. Säännöllisesti tasapainoharjoituksia kannattaisikin tehdä 2-3 kertaa viikossa. Tänään teemme tasapainoharjoituksen sisällä. Ja voit ottaa kengät ja sukat pois jalasta, niin saat tuntuman alustaan paremmin. Jos haluat haastaa itseäsi, niin voit tehdä harjoituksen pehmeän maton päällä, jolloin tasapainon pitäminen on hankalampaa. Ensimmäiseksi ota hartioitten levyinen haara-asento ja vie oikea jalka vasemman jalan eteen, kantapää kiinni varpaisiin ja palaa takaisin haara-asentoon. Sitten vasen jalka oikean jalan eteen ja takaisin haara-asentoon. Ja oikea vasemman eteen ja takaisin haara-asentoon. Ja vasen ja takaisin haaraan. Vielä tehdään vasen ja jalat vierekkäin. Ja oikea ja vierekkäin. Ja viimeinen kerta. Ja vielä toinen. Hyvä. Nyt seuraavalla kierroksella vähän lisää haastetta. Eli aina kun tuot jalkaa, oikea jalka liikkuu, niin pyöräytä oikeaa kättä samalla ympäri. Ja tuo jalka viereen. Kun vasen jalka lähtee liikkeelle, vasen käsi pyörättää ympyrän ja tulee viereen. Ja oikea, varpaat kiinni kantapäähän ja käsi viereen. Ja vasen ja viereen. Oikea ja palauta jalka haara-asentoon. Vasen viimeinen kierros ja jalka viereen ja vielä vasemmalla ja viereen. Nyt tulee kolmas vaikeusaste. Jos oli haastetta noissa kahdessa ensimmäisessä, niin voit jatkaa vielä jommalla kummalla tavalla, joko ilman kättä tai sitten yhden käden kanssa. Jos tuntuu, että haluat haastaa itseäsi vähän enemmän, niin tee liike kahdella kädellä. Eli molemmat kädet on, kämmenet on tässä vastakkain. Astu vasemmalla jalalla eteen ja pyöräytä molemmat kädet ympäri. Ja palaa jalat takaisin vierekkäin. Palaa. Sitten lähtee toinen jalka ja kädet pyörättää ympäri ja takaisin haara-asentoon. Ja pyöräytä. Ja takaisin. Ja pyöräytä. Te huomaatte, että tasapainon pitäminen tässä on jo paljon hankalampaa. Meillä on 4 kertaa jäljellä. Ja 3.
kaksi viimeistä. Ja vielä viimeinen. Huomaat, kuinka sun jalkapohja joutuu siellä tekemään nilkkatöitä näiden liikkeiden aikana. Mutta sitten mennään seuraavaan liikkeeseen. Keinu vuorotellen kantapäille ja varpaille. Kantapäille ja varpaille. Yhteensä 10 kertaa. Vielä muutama. Koita saada pysymään tasapaino. Ja 10. Hyvä. Sitten laita oikea jalka tiukasti sinne maahan. Ja nyt ajattele, kuvittele, että siellä sun vasemman jalan varpaissa on kynä. Ja lähde sillä kynällä kirjoittamaan omaa etunimeä sinne ilmaan. Jos on lyhyt etunimi, niin voit kirjoittaa sen 2 kertaan. Koetat pitää tasapainon. Jos tuntuu, että ei pysy, niin käsillä haet tasapainoa tai voit kevyesti ottaa seinästä kiinni. Sitten laita vasen jalka maahan ja nyt oikealla jalalla kirjoita oma sukunimi sinne ilmaan. Koita pitää tasapainon koko ajan. Hyvä. Vaihda taas oikea jalka maahan. Taas on kynä siinä vasemmassa jalassa ja nyt kirjoita sinne ilmaan sillä kynällä oma syntymäaikasi. Se voi kirjoittaa ihan sinne matalallekin, mutta kuitenkin koetat pitää jalkaa koko ajan ilmassa. Ja laita vasen jalka maahan ja kirjoita sillä oikealla jalalla oma puhelinnumero sinne ilmaan. Hyvä. Sitten seisot taas pienessä haara-asennossa ja voit laittaa kädet tuohon vyötärölle. Ja nyt taas pidä oikea jalka ensin maassa ja vasenta jalkaa nostat sillä tavalla, että nousee. Voit jättää vähän varpaan kärkeen sinne lattiaan. Ja vaihda toinen jalka. Vuorotellen nostat 10 kertaa. Kantapää sieltä ilmaan, niin että varpaat saa pysyä siellä maassa vielä. Vielä muutama. Hyvä. Voit vähän ravistaa käsiä ja jalkoja. Tehdään toinen kierros. Nyt jos tuntuu, että oli haastetta pitää se tasapaino tässä äskeisessä liikkeessä, niin jatka toinen kierros samaa liikettä. Jos haluat haastaa vähän itseäsi enemmän, niin tee sillä tavalla, että nostatkin varpaan irti sieltä maasta. Ja sitten vaihtuu toinen jalka. Pieni pito siellä ylhäällä. Joko tämä sama, mikä tehtiin äsken, varvas maassa, taikka sitten nostat
jalkaa ylöspäin. Niin kuin olisit astumassa portaalle, mutta jätät sen jalan sinne ilmaan. Hyvä. Voit taas vähän tuoda rentouttaa hartioita. Tehdään vielä kolmas taso. Eli nyt voit taas jatkaa jommalla kummalla näillä äskeisillä kierroksilla tehdyllä tavalla. Taikka jos haluat lisää haastetta, kun nostat polven ylös, niin kierrä ylävartaloa sinne polvea kohti. Eli kierto sinne vastakkainen polvi ja vastakkainen kyynärpää menee, lähenee toisiaan. Meillä on 4 jäljellä. Pidä tasapaino siellä. Hyvä. Sitten saat nousta korkealle varpaille ja kävellä 10 pientä askelta eteenpäin. Ja sama sitten taaksepäin. Ja käytä välillä kantapohjat maassa lattiassa. Ja vielä toisen kerran korkeille päkiöille ja 10 pientä askelta eteenpäin. Ja 10 taaksepäin. Hyvä. Ravistele vähän jalkoja. Sitten lähdetään tekemään tähtiliikettä. Tähtiliike näyttää tällaiselta. Eli kädet ja jalat muodostaa X-kirjaimen. Ja aina kun meet sinne X:ään, niin tai tähtiasentoon, pidä siellä hetken aikaa tasapaino. Ja tuo kädet sitten alas jalkavieri. Sä voit kokeilla, että mitenkä teetkö sen X:n täällä tämmönen pienempi kallistus. Kädet ja jalat on kapeammalla, jolloin liike on helpompi hallita. Vai pystytkö tekemään vähän isompaa X:ää, kallistamaan ylävartaloa enempi, avaamaan käsiä enempi. Vuorotellen puolelta toiselle. 10 kertaa yhteensä. Koitat löytää sieltä sen hyvän X-asennon, suoraan sinne sivulle kallistut. Muista hengittää kuitenkin koko ajan. Ja nyt on meillä viimeinen toista. Hyvä. Sitten voit vähän taas ravistella jalkoja. Ota oikea jalka siihen eteen. Päkiä maassa ja pyöräyttele vähän nilkkaa ympäri rauhassa ja toiseen suuntaan. Ja sama vasemmalla jalalla, pyörittele nilkkaa ympäri ja toiseen suuntaan. Sitten venytetään vähän pohjetta. Voit ottaa päkiän sinne seinää vasten ja
kantapää pysyy maassa ja paina ylävartaloa sinne seinää vasten. Saat täältä pohkeen venymään, jossa pohkeet joutu tekemään töitä noissa monessa liikkeessä myös, niin venytetään vähän niitä. Ja ravista. Ja toinen jalka, väkiä sinne seinään, kantapää maassa ja kallista ylävartaloa sinne seinään kohti. Hyvä. Pyöräytä hartiat paikalleen. Tässä oli nyt meidän tasapainoreeni tältä päivää. Mä annan semmoisen yhden pienen vinkin, mitä voi ottaa sinne jokapäiväiseen toimintoihin mukaan. Että kun pesee aamulla ja illalla hampaita, kun pesee alahampaita, niin voi seistä sillä toisella jalalla, yhden jalan varassa. Voi pitää vaikka jostakin seinästä tai pöydästä kiinni. Ja sitten kun siirtyy pesemään ylähampaita, niin siirtääkin painon sinne toiselle jalalle ja tekee siinä sitä tasapainoharjoittelua samalla hampaiden pesun yhteydessä. Sitten jos siitä tulee sellainen tapa, että joka aamu ja ilta seisoo yhdellä jalalla hampaita pestäessä, niin siinä tuleekin viikon aikana ja kuukauden aikana jo monta minuuttia tasapainoharjoittelua tehtyä. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa kaikille. Moi moi!